Çemin Sabine Verilmek durumuna Mettonik hastaak gün. Ata bu benim canım tuhunan bu toyun no kotunum tuhunan Sabine Afanasiyevna vision korta Ulyana Nikolaevna tustarnattan kratik ahtan sanan aharikun bağırabın. Kinnergemin bu ulakan ullarigar Anatoli Afanasiyevişka tunja toosisitton hıllaka kiyip olan kilbit ullariga kergen taksan kiyip olan kilbitim. Onton kungasta ullar kinner oloktorugar minutton kinner tustannan ysyöi ydyl era halbata. Kiyip olan kirjahpitton otton kotunum Ulyana Nikolaevna istin iirak tulunan syönenan olok miingen ulakan öjövyte en bak sybeder amallara birete. Ota bastaka olbut törevtyger appanas tuolaga tu hiennenen yritytten bolo olhakka kavrovesti matahekul baaret ol matahekulnan belakuum mutta uulugar onan bastaka ulakan tuohput ol ete malbut diaqahöp ol kemngeta min dayar kalırım tuolu ol bu ülelerge hıljara oton appanas hılgıhıt ete innyagınan oton medji tыaga hıljara onna ol tahana bultuura elbähtik bulkaara asattaq onna ara bultjut kihete ysyöi olok tuo ıhtara iitere bulkaara syhannaq olok laikka jignah laikkalarlan iitelirete oto jana kugas kemge oloron kemiyerete mieha aara elbähtik hybedään olok ıraq tuohtaran ıraqattaran tuhyargegin yöreppite takaibita onna kepsirete beetin ologottan hara bu elbäh uolattara törötön sırarı töröttäane hotonga firma yleli taqsaletim onan bu Dorobjevin ahar aykırattım diyen omayrete ol kemigerete miigin nimen lärkalı hüjjeretim onu yime hıllata törühügün olakanlık erei körühügün Dorobjehandan ara hüterihügün bıhlaqtien aymanarete tuonna ontan bili tuohkajon dieleriger oloretibit tuspa beibit onna olorun betuar onton tuohtaan ol appanas bihanan jemahakeldibite ono tuolalyn atunan taqsan türlepkalillerin öydügün ol haqqaman atunan tuoh oңostan barannar türlepkalillerete onno to jebita tututa bilin kurduk balbakka ilinnan usturu sengin ete tabalaga durur pavarete onun jelemmipit appanas kömötünen on ahare ötörü elbäga ötörü körür innikin ötörü körür kiyete ol kurduk bihige jebitin ikko hoqtaate onu Jopulai kyllä tutan birbite olla kyyhnen tutan baran mana tuunan istien kalekka unnan hötitar kurduk ikko hoqnaadata huoqangin dien eti killerbite ono haqqamin uulakannak oiberta tyhälbätet mon qalla istienka buulaqtaan tuunan ono bilignottabki kelin onnuk istien kalammaput on jebitin onnuk ongoibupput ereere Jopulai kyllevit honnuk ylääkilbäkkä honna qalbata on kelen hiterääri mutta tuolla jabete hiteret dohto qaitan batngneqani demin beem akkastaaptam manijin olqa kelleri qaliha taavata on akkastaamun tutullavakka honna qalbata ol työpulai kylevit diina mustalmuta engineleere tynnyn raamallerin baaratereere
on tappan injana kelin ollut min hetton mistullaha doiduttan barbita olonan het biesere halastaspätä ollama pekken ahra yörenner önjahatan kalistaat onna köväte on önjahatan kinnerkäyttö medje kirjavit kelevit och kellivit taan birän yörenner haidahtagunahtaran hutahtiret ijaan onna haidahtagunan bilbäkke joon ahatengoon onna bieringoon manne bieringen biränne olla hutanera jahitalle hutarete injana kalistaaput äälääväti biränne kundu kiete uskaptaren avahan bidellerete onna tuo bulke mannek oror timit appahta epäärete oli ihkä tuolla hampöten puolelle ol hampötulan man alla hingoloran era olla peruran era hon ainut puolelle on medji usbushon kannan ahtalmerete on gusjon katun kelin koittaan appanat medje vähätkin ja gusjon kalan uuran medje kehilen eren puolelle on otan kustamupput okennitten on kustamupput Ijana minullahan hystävätaga otan aara höndiiretereeri mieha kysootun pataga onnan yöl kyhyär ulhannek tuohtavappun mani vappun hyryttön beetigen tien onnuk aara karstyr arangat jylrete onnatton onnuk edevut halpata onne mieha Ijana kiigar innigin jabakse tuolla beengulsindien innigin beräjägan tuolla olak itekihin tuohtaatagna ödebaren eihiaga istihooga engindien eddetten honnuk miigin nasturoi daavata olonnuk kymmutettamin beligin maqtanahan yvin otan bihan olontu injagana onan kotunum ytyä tulla miaka olla tullahan ingen itinnik ysyei tuoga biaka olopotun onkulun ulpata tahon kullu onnottan bariska töryydyger emähän olla injan olla hytärete on kin agajah on piirindar man käyttö kohtaas tosen mindar bolu man betonne minde killada wolkut naala hindien kellettänä körön gnan baran se on hyppytä ol hytärkemierottan agabet appanas emähanen arsyitä qalibet tohta idinnik taana idanne qarayakine matjangalu betaan bolu on ton kertek jana koma ja nirete vuotta kynter hatpar tahta berelinnim edet bitten mannik jynnik berellivten bollar bagar ohur velen imetelirete on ol haqqa erkehe tjöjaa olhan yöi bullerottan monnuk aara tjöjän yörettu pattar olhan tohtavatta bilinga kodduk kajavattanpa olihin dabolahte olihin ol tohtaan putuolanne oloq emäqangin oloq tohtaajan den ol etettula kaja qara marerdulin ja den tullaqate emäqsingni jödikkörään gynärden kihi kyntjumuten kennää ol yöretuppa tiinan tuhata huoqa eddetten kihi ne jaktar kunnukta tulmohtahteen tullaaqate teetinni ottan uolettar bare miligin appanas ijjan ala uolettar bare kynjaas yollar bare hippiqopput ottan kihi kientuttar nahna uolettar bare jelähtar uottahtar olahtar ululahtar ennedähtar innaganan bare ottan sjöddik etenga olaruuttien kentuttavut onan kihi yörin ylhöp onan sjöi olatta biligin otto obian olattara dien kihi kentuttuan lehep kulluk
uolattar taqsabittara. Otan bir balantin mitarati kergene hohidjar tajinen kergenen hijji bitarare olor hatam mata. Ono bu hallanga bege bu ikke tuolla tuolla vuonna bu kada banyaman nolottujen olorlar. Onnalar ibleni yakutkenga ölesken yakuskenga jagörn. Namma olorlar ondan da balantin manneti ibleni jitutan manna bär balantinimia. Mutta heitin bara bebetin kytte vestä hävit. Kahandaan tohtat pakkat. Kimnaan lahkottan hyvä mä bolhajjavit. On ottan tymsylähpit bara. Heitin